vuotta ja Black Sabbathia taloon. Ja oikeastaan siinä vaiheessa, kun mä olin mitä 10-11 ja saatiin, oli kuullut tuon Rainbow Kill the Kingin radiosta. Ja sitten oli saanut faija ylipuhuttaa silleen, että sun pitää hoitaa toi Long Live Rock'n'Roll albumi meille. Et sit kun sitä rupes kuuntelee ja intoutui siitä niin paljon, että niinku lauleskeli niitä biisejä ulkoa jossain takapihalla ja muuta tolleen noin. Ja se musa niin se kehittyi niin isoksi jutuksi omassa päässä, että sit sitä tavallaan niinku rupes räpläämään saman tien. Fajalla oli pari akustista kitaraa, niin me ruvettiin Sakun kanssa räpläilemään niitä. Ja sit se vaan lähti siinä niinku vuoden parin sisään, niin oli ensimmäiset koulubändit pystyssä. Ja sit niissä rupes soittamaan, niissä rupes laulamaan ja se vaan lähti. No hei, kuulkaas homot, onko täällä nyt minkälainen meininki? 2000 oltiin rundilla ja mä soitin Synergy-riveissä ja oltiin lämpäämässä Nightwishia. Ja silloin nyt tietysti kun on 5 viikkoa tien päällä Eurooppaa kiertä, niin alkaa tutustua väkeen. Tulee juttuja ja puhuttiin, Tuomaksen kanssa oli paljon juttuja just näistä niin kuin erinäisistä kirjoista ja leffoista. Huomattiin, että ligataan paljon samoista jutuista. Ja sitten siinä vaiheessa, kun vuoden päästä kaiken muilla oli sellainen tuntu, että nyt pitäisi kyllä basistia vaihtaa, niin sitten se oli saanut sellaisen idean, että pitäisikö tuolle Markolle soittaa. Evon kanssa soittivat ja otin pestin vastaan. Ladies and gentlemen, the use of approved portable electronic device now permitted. For your safety, please keep your seatbelt fastened at all times until the captain turns off the fasten seatbelt signs. Just a few moments, we'll begin to our beverage and snack service. Our beverage selection will be Pepsi, Diet Pepsi, 7-Up, Diet 7-Up, Ginger Ale, Dr. Pepper, Diet Pepper. Missä nyt ollaan? Piti 5 sekuntia miettiä. Tukholmassa. Joo. Ollaan tekee albumin promo ja Sweden Rock-lehden kuvaukset. Ja tämän jälkeen Aftonbladettia ja jotain muuta. En edes muista. Tässä tehdään hikipäässä promoa ympäri maailmaa ja samalla yritetään vähän treenata tuota tulevaa rundia varten. Meillä on bändin kanssa ensimmäiset varsinaiset pitkät treenit, mihin kaikki pääsee paikalle tuossa vähän ennen levyjulkkaria. Ja siinä on sitten kaikenlaista mediahässäkkää ympärillä, niin kuin asiaan kuuluukin. Mikä te olette? Soturi Heavy Bändi Kuopiosta. Mä tein saman huomioon kuin JP sillä, että ei jumala, jos nämä vetäisi oikeasti kuopiolaisittain niiden sanotuksiin joku, mikä Pyre of God, se meni suurin piirtein jumalat kasassa. Kaikki jumalat lisääntyy, kaikki jumalat kuolee kyllä, kaikki jumalat maksaa. Myö manataa kaikki ne valheijan isäukkelit. Poltetut reijät kattoo, kun jumalat on kasassa. Ja tämä oli Hietalan oma sanoitus. Joku fani kirjoitti netissä tosta, että Marco is hot as hell. Tämä on tämmöistä ammattisanasta, mutta onko se nyt kiva ilmaus? Onko se edes kohteliaisuus? Ihan sama kuin mä sanoisin, että teidän musa on kivaa kuin perseessä. Mitä se mulle on? Mä tutustuin teidän sanotuksiin. Hirveästi kotiteollisuus, Nightwish ja Tarot laulaa Jumalasta, sielusta ja totuudesta. Raaka P ei laula. Mä ajattelin, että onko joku, joku sanavarastojen Ikea, mistä saa halvalla just noin 3 sanaa sillä. Heavy biisin sanomia, tästä edullisesti. Ja sitten yritätte kasata niitä eri järjestykseen siellä. Perkele,
Laitanko mä sielun vai totuuden ensin, saatana? Lopputulos on silti ihan sama. Saatana, laitetaan englanniksi, kukaan ei huomaa. Mutta onneksi täällä on bisnesneroja niin kuin Makkarahynynen, joka on tajunnut, että niitä sanoja voi käyttää ekologisemmin. Tarotti, kun vetää nopeasti silleen jotain my soul is dying with the burning gods in the crucified concrete, skirti, niin Hynysellä vasta alkaa kantelesoolo. Joo, se on uutta nyt, se on uutta. Sitten tulee 8 tavua E7. Ja vasta sitten ne alennussanat, mutta venytettynä. Jumala, selus, saatana, totuus. Ja Hynynen kun laulaa, niin mulle tulee mieleen se lapsuudessa, se fillarin takapyörässä, se läpykkä siellä. Joo. Kiitos Marko, että jaksoit olla tänään torstai-iltana 2 tuntia pois kotoa. Marko Hietala. Perheeseen, jossa oli entuudestaan sisko, veli ja sitten totta kai vanhemmat. Ja Kiteellä asuimme lähellä koulua Hakatiellä kerrostaloalueella. Siellä peuhattiin kerrostalon muiden poikien kanssa ja tehtiin töllöntöitä. Vuottakohan olin, kun näin siinä. Asuttiin tosiaan koulun vieressä ja koulun kenttä oli siinä ihan meidän asuintalon ja alasteen välissä. Ja siinä sitten pelasi Kiteen urheilijoiden juniorijoukkue ja kävi sitten katsomista kentän laidalta. Tuohon näyttää mukavalta puuhalta. Ja sitä jatkukin sitten yläasteen loppuun asti suurin piirtein. Kolmannen luokalla menin alastella musiikkiluokalle ja siellä sitten oli vähän painotettu musiikkia enemmän kuin normaalilla alasten luokalla. Ja siitä sitten pikkuhiljaa lähti. Olisiko se ollut sitten 4. luokalla, kohan se nyt oli. Muisti on niin hyvä kuin se on. 4. ja 5. luokalla niin sitten oli paikallisen musiikkiopiston perkussiolinjan pääsykokeet ja sinne opettaja patisteli mukaan. Ja kävin pyrkimässä sinne ja pääsin sisään ja siitä sitten alkoi rumpuja soittaa. Ensimmäinen rumpusetti oli muistaakseni New Sound-merkkinen huippulaadukas setti, jonka ostin siskoni poikaystävältä, jolta se oli jäänyt käyttämättömäksi. Ja se sitten roudattiin, kun asuttiin kerrostalossa, niin tietenkään kerrostaloon sitä voinut oikein laittaa naapureiden iloksi, niin se roudattiin mummolaan Lieksaan Sokojärvelle ja siellä sitten mummon iloksi käytiin paukuttelemassa kylmävaraston nurkassa rumpujana silloin, kun siellä vierailtiin. Se oli ensimmäinen setti. No kuten ehkä meidän ensimmäisen levyn promokuvista ja alkuaikojen esiintymistä näkyy, niin meillä ei keskitytty hirveästi tuohon poseerauksen hallintaan alkuaikoina. Että ei tullut harjoiteltua pienenä sitä, että se oli enemmänkin tosiaan sitä soitoharjoittelua. Et vasta myöhemmin alettiin pikkasen antaa enemmän painoarvoa sille, että miltä se näyttää sieltä katsojan puolelta. Ei ainoastaan siltä, miltä se kuulostaa. Ei oikeastaan jännitä kauheasti, että tällä kertaa jengi pääsee heti ensimmäisenä perehtymään itse levyn sisältöön ja ei tarvitse huolehtia siitä, miten jengi ottaa vokaalistin ja hänen suorituksensa vastaan. Että ehkä se painopiste tällä hetkellä on siellä, missä se kuuluu olla. Storytime on pitkästä aikaa semmoinen single-julkaisu, joka
omalla tavallaan kuvaa aika hyvin koko levyä. Että edellisellä levyllä julkaistiin ensimmäisenä sinkkuna Eva ja Amarantti. Ne nyt ei antanut kyllä kauhean oikea oppista kuvaa, mitä koko levy pitää sisällä. Mutta tällä kertaa Storytime antaa aika hyvän portin aukaisun sille, mitä levyltä on lupa odottaa. Et kyllä me on hyvin tyytyväinen tähän valintaan. Ja levyn helpommasta päästähän se kyllä on, mutta niinhän noiden sinkkuja yleensä pitää olla. Siinä vaiheessa rupesi varmistua sellainen olotila, että niinku, jos niinku jo Dark Passion Playtä tehdessä oli sellainen olo, että niinku tästä tulee hito hyvä levy, niin nyt se oli niinku potenssiin 6. Ihan silleen, kun oli kerennyt olla 2-3 ensimmäistä viikkoa treeneissä. Ja se olotila on säilynyt. Tuo on paha. Siinä on niin paljon erilaisia elementtejä, erilaisia biisejä, mennään tunnelmassa toiseen. Täysin mahdotonta sanoa, mutta jos jotain pitää mainita, niin kyllä Skate Sale on kaikessa hulluudessaan ja erilaisuudessaan niin semmoinen biisi, mitä odotan innolla, että pääsin livenä soittamaan ja joka toimii myös levyllä hemmetin hyvin. Jotenkin se vaihtelee päivittäin, ne omat lempparit treenien, sovitusprosessin, nauhoitusten, miksausten aikana. Suosikkibiisit, suosikkikohdat kyllä vaihteli, mutta henkilökohtaisesti levyn toiseksi viimeisen biisin, eli tämän Song of Myselfin neljäs laulu nimeltään Love, niin se on 6,5 minuuttia pitkä runo, missä 20 plus ihmistä jokainen siteeraa jonkun pienen pätkän. Ja se on mulle henkilökohtaisesti ehkä se levyn kohokohta. Että varmasti kuulostaa oudolle tämä sillisalaatti kuulijan korva, joka sen ensimmäistä kertaa kuulee, mutta siinä on jotenkin saatu vangittua se elämän ja rakkauden ydin, niin kuin miesen henkilökohtaisesti ymmärrän. Ja se idea siitä, että me kerättiin bändin ihan lähipiiri, sekä jokainen bändin jäsen sai itse valita 2-3 omaa rakasta kautta merkittävää henkilöä siteeraamaan muutaman sanan tai muutaman virkkeen, ja siitä tuli sitten tämä pitkä kollaasi. Se on jotenkin ideatasolla jo semmoinen, mikä aiheuttaa mulle edelleenkin väreitä. Mun lapsuus oli valtava onnellinen. Se on edelleenkin yksi suurimmista inspiraation lähteistä, mikä mulla on. Varmaan aikaa on myös kuulunut vähän muistoja, mutta se oli valtava hieno maailma silloin. Muistan hyvin sen, että en omistanut vinyylejä tai kasetteja ennen, olisiko ollut 4-15 ikävuotta. En käytännössä kuunnellut musiikkia ollenkaan. En tiedä, mistä tämä on sitten saanut alkunsa, mutta silloin kun veli kuunteli Popedaa,